Alkuun esitteletkö lyhyesti itsesi? Mä oon Piiri Laakkonen. Mä oon professorina Helsingin yliopistossa tuolla translationaalisen syöpäbiologian tutkimusohjelmassa, johden syöpätutkimusohjelmaa, tai siis ryhmää. Ja sitten mä oon myöskin Helsingin yliopiston koeajankeskuksen johtaja. Mitä tarkoittaa translationaalinen? Translationaalinen tarkoittaa sitä, että tehdään tutkimusta, jolla pyritään, joka on siinä perustutkimuksen ja potilaan niin kuin lääkeaineen välimaastossa olevaa tutkimusta. Tehdään paljon perustavaa laatua ihan perustutkimusta, millä pyritään selvittämään, miten esimerkiksi solu toimii, mitä signalointireittejä siellä on, ja jos on joku lääkeaine, niin mihin se vaikuttaa, ja sitten pyritään etsimään niitä heikkouksia nyt niin kuin syövässä, joka on erilaista, josta joku syöpäsolu on riippuvainen, ja tunnistamaan niitä reittejä ja niitä proteiineja ja molekyylejä, joita voitaisiin mahdollisesti estää ja sillä lailla estää sitä syöpäkasvaimen kasvua. Ja sitten siitä ne sovellutukset menee sinne klinikkaan toivottavasti jossain vaiheessa. Se on aika pitkä yleensä se matka ja kestää kauan, mutta translationaali on siinä, se on niin kuin muuttaa sieltä perustutkimuksesta suuntana klinikkaan. Se tulee sanoa sitä translate. Kyllä, just näin. Että se niin tulkkaa sitä tutkimusta käytäntöä. Just näin, joo. Nanolääketiedettä on tutkittu jo 70-luvulta lähtien. Jos mietitään viimeistä 10 vuotta tai viimeistä 5 vuotta, ja niin kuin aikaisempien haastateltavien kanssa tuli puheeksi vähän niin kuin, että tietyllä tavalla nanolääketieteen uusi sukupolvi. Mikä on se suurin tietyllä tavalla muutos nanolääketieteen alueella siinä vanhassa tekniikassa verrattuna uuteen? No ne on ensinnäkin kehittynyt nämä kaikki nanopartikkelit, ja niitä on tehty erilaisia ja hyvin erilaisia materiaaleja ja millä tavalla ne toimii ja miten niihin pystytään laittamaan sisälle lääkeaineita. Ja kaikki tällainen on muuttunut, mutta sitten myöskin se tiedetään paljon enemmän myöskin nyt mun tapauksessa kuin syöpäkasvaimesta. Mutta toisaalta, että me tiedetään enemmän, niin se on toisaalta taas tehnyt asiat paljon hankalammaksi, koska aikaisemmin ajateltiin, että meillä on rintasyöpä, sitten voi olla eturauhassyöpä, keuhkosyöpä, ja sitten niitä hoidettiin niin kuin sillä lailla. Ja sitten joku aika sitten ruvettiin jo ihan sille, patologit rupesi katsoa, että ne on erilaisia esimerkiksi rintasyövät, ja sitten ne rupesi määrittelemään niitä, jakamaan niitä muutama, oli ehkä 4 eri alaluokkaa. Ja sen jälkeen, kun on genomitieto tullut ja voidaan verrata genomeita, niin nyt niitä alaluokkia on tosi paljon ja puhutaan personalisoidusta lääketiedestä, eli yksilöllisestä lääketieteestä. Jokaiselle potilaalle pitäisi olla oma lääke. Ja niin kuin voit ajatella, niin se on konseptina paljon monimutkaisempi sitten taas kuin se, että kaikille potilaille, joilla on esimerkiksi rintasyöpä, on yksi lääke. Ja joskus aikoina ajateltiin, että on syöpä, niin siihen keksitään yksi lääke. Ja nyt tiedetään, että se ei tule ikinä olemaan mahdollista. Niin me ollaan niin kuin ehkä suuremman kysymyksen edessä tietyllä lailla, mitä enemmän me tiedetään. Mutta sitten taas me tiedetään enemmän, niin osataan vähän enemmän erottaa niitä, osataan tehdä niistä yksilöllisempiä, tunnistetaan niitä eroja syöpäkasvaimen ja normaalikudoksen välillä, jotka sitä kautta me voidaan tehdä sitä kohdentamista paljon paremmin. No onko se sitten pahasti liioiteltua sanoa, että syöpätyyppejä on yhtä paljon kuin potilaita? Ei ole. Ja se on se, mikä tekee syöpähoidosta vaikeaa. Yes. Ja sitten sen lisäksi, että se syöpäkasvain ei ole vain yksi solu, tai niin kuin, että syöpäsolu, että ne on kaikki samanlaisia, vaan se on tietyllä lailla ihan samanlainen kudos kuin mikä tahansa kudos. Et siellä on verisuonet, siellä on imusuonet, siellä on verisuonten tukisoluja, siellä on immunisoluja. Siellä on kantasoluja, siellä on normaalisoluja, syöpäsoluja. Ja ne syöpäsolutkin on, koska se syöpäkasvaimen niin kuin se evoluutio, tai se kasvu ja kehitys on tosi pitkäaikainen yleensä. Niin ne solut, sinne ehtii muodostumaan tosi monenlaisia soluja. Ja yksi ongelma on se, että lääkeaineet ei välttämättä pysty tunnistamaan kuin osan niistä syöpäsoluista. Ja silloin ne toiset osat jää sinne, osasoluista on jo alkaa päälle sille lääkkeelle vastustuskykyisiä.
Ja nekin, jotka alun perin olisi sille lääkeäänelle herkkiä, niin jos sitä lääkeäänettä tarpeeksi, niin ne pystyy kehittämään sit niinku siihen taas niinku vasteen. Eli ne ei enää sit kuolekaan. Et syöpä on tosi monimutkainen sairaus kaiken kaikkiaan. No tuleeko nonnolääketiede auttamaan myös niinku syövän aikaisemman vaiheen tunnistamisessa? Kyllä, toivottavasti. Siihen pyritään, joo. Ja liittyykö se sitten niin kuin näihin kuvantamisasioihin? Se liittyy kuvantamisasioihin nimenomaan, että pitää olla tosi herkkiä. Ensinnäkin niin kuin herkkiä siinä mielessä, että se resoluutio on hyvä, että me voidaan nähdä ne. Koska silloin, jos ajatellaan niitä varhaisia vaiheita, niin silloin se kasvain on tosi pieni. Ja silloin se ei välttämättä eroa hirveän isosti siitä normaalikudoksesta. Niin ensimmäinen täytyy niin kuin tunnistaa joku asia, mikä siinä on erilaista. Ja sitten kehittää jotain, joka tunnistaa sen erilaisuuden. Ja sitten vielä se sellainen joku merkkiaine, että me voidaan niin kuin nähdä, niin pitää olla niin kuin niin hyvä, että se pystytään erottamaan pieninäkin pitoisuuksina. Mutta kyllä me koko ajan ollaan, niin kuin, kyllä me ollaan otettu isoja harppauksia sitä kohti. No onko sitten nanolääketieteen johdosta niin kuin toiveikkous tietyllä tavalla syövän selättämisestä kasvanut? On. Mutta sitten aika monet tällä hetkellä ajattelee niin, että me ei koskaan pystytä kaikkia syöpiä ehkä hoitamaan, niin parantamaan. Mutta me voidaan hoitaa, me ei voida niitä parantaa, mutta me voidaan hoitaa ehkä sillä tavalla, että jos syövästäkin tulisi sellainen krooninen sairaus. Et vähän samanlainen kuin mitä on joku verenpainetauti tai joku, jota ihmiset sairastaa vuosikymmeniä, niitä lääkitään kaiken aikaa. Tai mihin asemaan HIV on saatu. Niin, taisin juuri sanoa sitä, että tai mihin asemaan HIV-virus on saatu, että ei enää kehity AIDSia, vaan ne ihmiset elää sen viruksen kanssa, mutta se virus, ja se virus on koko ajan niillä siellä kehossa. Mutta sitten se on saatu kuriin, se ei pysty lisääntymään, jolloin ne ihmiset pystyy olemaan terveitä sen lääkityksen, tai ainakin tuntemaan itsensä kohtuullisen terveiksi. No vaikuttaako se todennäköiseltä, että siihen päästäisiin? Kyllä, mutta ei kyllä ihan heti, että se on pieninä askeleina, mutta jos ajattelee kuinka paljon 50-60-luvulta esimerkiksi syövän hoidot on kehittynyt tähän päivään, niin ihan järjettömän paljon. Et rintasyöpäpotilaista esimerkiksi 90% on elossa vielä 5 vuotta sen taudin havaitsemisen jälkeen. Ja niin kuin monessa on menty tosi paljon eteenpäin, koko ajan hoidot kehittyy. Ja leukemioissa ollaan menty tosi paljon eteenpäin, siellä on tosi paljon tällaisia täsmähoitoja jo. Mutta sitten sellaiset kiinteät kasvaimet muut, niin sitten meillä on haimasyöpä, keuhkosyöpä, on ainakin sellaisia, joiden 5-vuotiselojäämisennuste on ihan 0,5%. Ja siinä me ei vielä, että ne on syöpiä, just sellaiset syövät on ehkä kaikkein hankalampia, jotka kasvaa meidän sisällä, mutta ne ei niin kuin anna mitään oireita. Et ihminen tuntee itsensä terveeksi hyvin pitkään. Ja siinä vaiheessa, kun ne oireet tulee, niin se on yleensä jo levinnyt joka puolelle tai hyvin moneen paikkaan. Ja sen jälkeen sellaisen niin kuin metastoituneen etäpesäkkeitä jo muodostuneen syövän hoito on kaikkein hankalinta, koska niitä etäpesäkkeitäkin on vaan hankala havaita ja niitä on vaan hankala hoitaa. Mutta että siinä just tämä esimerkiksi nanolääketieteellä on varmaan tulevaisuutta, että sit pystytään esimerkiksi nämä eri etäpesäkekohdat tunnistamaan helpommin kuin tänä päivänä. Ja luulisi, että sitten tietyllä tavalla, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin toi nanolääketiede voi niin kuin mahdollisesti laskea kustannuksia siitä niin kuin tietyllä tavalla havaitsemisesta. Että on helpompaa ja halvempaa tehdä useammin testejä, niin kuin satunnaisia testejä ihmiselle siitä, että onko jotain. On, joo, se on totta. Et mitä tietenkin niin kuin kaikki kehittyy, niin tulee asioista tulee niin kuin joka päivä ja monet alkaa tuottamaan niitä, opitaan kuinka tuotetaan, niin se on paljon helpompaa ja nopeampaa ja niin kuin, vähän niin kuin televisiot ja matkapuhelimet, ne ensin ne taulut eivät maksu ihan järjettömästi ja nyt sä saat niitä ihan aika edullisesti, jokainen voi ostaa niitä. Ja älypuhelin toinen, niin tämä on vähän sama juttu, että mitä enemmän niitä tehdään, opitaan tekemään, mitä arkipäiväisemmäksi se tulee, ja niin pystytään tuottamaan helpommin ja nopeammin. Ja
se, että me voitaisiin esim. Syöpä diagnosoida aikaisemmin, niin silloin sen hoito olisi paljon helpompaa ja silloin moni muu syöpä pystyttäisiin jopa parantamaan. Et se on just se levinneen asteen syöpä, joka me yleensä tänä päivänä diagnosoidaan vasta siinä kohtaa. Ja sitä, jos me saataisiin niin kuin alaspäin, niin siinä olisi jo suuri hyöty. Kuinka iso tutkimusala tai alue nanolääketiede noin niin kuin yleisesti Helsingin yliopistolla on? Mitenköhän mä nyt sanoisin? Meitä on muutamia ryhmiä, jotka on niin kuin varsinaisesti me on näitä, jotka kehittää niitä nanokuljettimia. Kun tarvitaan tosi paljon ihmisiä erilaisista, niin kuin erilaisia asiantuntijoita. On meitä perustutkijoita, jotka niin kuin ymmärtää enemmän sitä kasvainta ja soluja ja signalointia ja molekyylejä. Ja sitten on kemistejä, insinöörejä ja bioinformaatikkoja, kaikki, jotka tekee sitten paljon muuta ja kehittää niitä kuljettimia ja niitä aineita, millä niitä voidaan havaita ja kuvantamista kehittää. Se on myöskin aika laitteiden kehittäjät kuuluu tähän samaan kategoriaan. Ja, et se on niin kuin hyvin sellaista, monen tason asiantuntijat pitää mennä yhteen. Et ei meitä nyt ihan hirvittävästi Helsingin yliopistossa ole, mutta muutama, mutta kyllä tämä niin kuin on koko aika kasvamassa mun mielestä. Ja sitten mä oon esimerkiksi sellaisessa Euroopan laajuisessa konsortiossa, jossa on, onkohan sinne nyt 9 eri yliopistoa, muutama tällainen firma ja niin kuin, mitähän meillä on 7 maasta Euroopasta. Ja tämän verkoston nimi on Magic Bullet. Niin kuin taika luoti, jolla pyritään kehittämään tällaisia kohdentuvia lääkeaineita syöpäkasvaimiin. Jos ajatellaan kansainvälistä kenttää tai kansainvälistä nanolääketiedeskeneä, niin millä tavalla niin kuin Helsingin yliopisto voi, tai nouseeko tai eroaksi tai spesifikoituuko se sillä alueella jotenkin? Joo. Kyllä se, niin kuin, meillä on paljon hyviä ihmisiä ja Helsingin yliopiston tutkimus on korkeatasosta. Tosin meidän rahoitus on aika heikolla tällä hetkellä niin kuin Suomessa joka puolella muualla. Mutta esimerkiksi se, mitä mä teen sellaista, niin kuin, sen nimi on In Vivo Phage Display, joka on faagiseulontaa, se on sitten peptidien etsimistä, joka tunnistaa niitä erilaisuuksia, mitä syöpäkasvaimessa esimerkiksi on. Sitä voidaan käyttää moneen muuhunkin. Sitä on käytetty esimerkiksi etsimään, tunnistamaan erilaisuuksia, mitä on tuollaisen arthritis, mitähän se nyt on, sellainen sairaus, siinä on verisuonistossa erilaisuuksia, niin sillä pystytään niin kuin kohdentamaan lääkeainetta siihen. Ja, sitä ei tehdä kauhean monessa paikkaa maailmassa. Ja sen takia aika moni ihmisiä, jotka haluaa tulla esimerkiksi meille, mun labraan tekee ja opettelemaan sitä, että tälläkin hetkellä on yksi ihminen, se on tullut tuolta Unkarista ja sitten tulee Italiasta, tulee toinen tyyppi nyt maaliskuussa. Et se on esimerkiksi sellaista, mitä täällä tehdään, mitä ei tehdä kauhean monessa paikkaa muualla. Kuinka paljon lääketieteen ja tutkimuksen kentällä tietyllä tavalla onnistutaan jakamaan tietoa niin kuin yli tutkimusalueiden? Et jos te tutkitte syöpään liittyviä asioita, niin voisi kuvitella, että te opitte paljon soluihin ja solujen tunnistamiseen ja solujen erityislaatuisuuksiin liittyviä asioita, niin kuinka paljon tällainen data tai ymmärrys liikkuu sitten eri tutkimusalueiden ympärillä? Et jos jossain tutkitaan diabetes tai jotain muuta, niin kuinka paljon nämä asiat liikkuu? Toi onkin itse asiassa aika hyvä kysymys, koska periaatteessahan me julkaistaan kaikki tieto niin kuin tieteellisissä julkaisuissa, mitä me saadaan aikaiseksi. Ja meidän tuottavuutta, kuinka hyviä me ollaan, niin sitä aika paljon arvotetaan sillä, että kuinka paljon me julkaistaan, kuinka hyvin rankatuissa lehdissä me julkaistaan. Me julkaistaan kaikki. Siitä me pidetään paljon esitelmiä, että me ollaan kyllä aika valmiita aina kertomaan, mitä me tehdään. Se ongelma on se, että sitä tietoa on niin paljon, että
Että se, että kuinka hyvin jostain syöpätutkimuksesta menee esimerkiksi diabetespuolelle tai jonnekin tai päinvastoin, niin se ei aina välttämättä kohtaa, mutta että toki tänä päivänä, kun sä ajattelet, että kaikki on netissä, niin sitten myöskin kaikki nämä, meillä on niin kuin tiettyjä tietokantoja, josta löytyy kaikki julkaisut, niin sitten voit sopivilla hakusanoilla hakea, niin aika äkkiä sä löydät myöskin niin kuin julkaisuja, vaikka ne olisi ihan miltä muulta alueelta tahansa tehty. Mm. Niin se tiedon hakeminen on tänä päivänä tosi paljon helpompaa, nopeampaa, ja sä saat tietoa niin kuin sellaista, mitä sä et aikaisemmin olisi löytänyt, kun ajattelin silloin, kun mäkin olen tehnyt, aloittanut tutkijan uraa, niin tehnyt mun gradua ja tehnyt väitöskirjaa, niin mun on ollut pakko mennä kirjastoon ja niin kuin selata lehtiä ja etsiä kiinnostavia artikkeleita ja sitten mennä kopioimaan ne, että mä oon saanut ne niin kuin mukaan ja luettavaksi ja sitten verrata sitä ja niin kuin pinoja ja pinoja niitä, ja sitten voit kuvitella, että sen yhden artikkelin löytäminen on aika työlästä, niin silloin se, että sä rupeisit etsimään jonkun toisen alan lehtiä vielä, että olisiko siellä jotain mielenkiintoista, niin siinä vaan tulee niin kuin aika vastaan, ettei pysty. Mutta nykyään se on tosi helppoa. Toisaalta kaikki myöskin sellainen niin kuin roska leviää. Mm. Et jos joku on julkaissut jotain kerran, joka ei esimerkiksi pidä paikkaansa, että se on tosi huonosti tehty, mutta se on jossain lehdessä julkaistu, joka ei, jolla ei ole mitään laatukriteereitä tai samanlaisia laatukriteereitä, mitä sellaisilla arvostetuilla tiedelehdillä on. Niin silti aina kun sä haet jollain sanalla, niin kuin avainsanalla, se tulee. Sitten ihmiset, jos et sä niin kuin itse tiedä, onko se hyvä lehti tai ei, sit sä luet ja katot ja otat sen niin kuin ihan totuutena, että näin se on. Ja nykyään on hirveän paljon vaikeampi tavallaan sitten todistaa vääräksi jotain, joka on julkaistu, koska kaikki löytyy. Et niin kuin tiedät, kaikessa on puolensa. Mutta nyt kun mä oon ollut näiden projektien myötä aika paljon yliopiston kanssa tekemisessä jutellut neurotieteilijöiden kanssa, ja niin kuin varsinkin neurotieteessä, kun tutkitaan proteiineja ja niin kuin aivan miljoonia rakennuspalikoita, niin tuntuu, että tietyllä tavalla tieteen kentällä olisi kysyntää tietokannalle, joka osaa automaattisemmin tuoda niitä tietyllä tavalla, että tätä samaa asiaa on tutkittu täällä ja löydetty täällä. Ja varmasti olisi jo. Nythän se on lähinnä niistä hakusanoista niin kiinni, että minkä avainsanan sä laitat ja onko joku laittanut sen, juuri sen sanan, vaikka se olisikin jossain siellä. Vaikka että se temaattisesti niin kuuluisikin samaan. Kyllä. Ja automaatio tuntuu puuttuvan siitä aika paljon. Joo. Että kyllä se on sillä lailla käsityötä kuitenkin vielä. Ja sun täytyy itse ne, ja sitten sun täytyy itse ne jokainen käydä läpi ja lukea ja avata ja katsoa, että onko tässä esimerkiksi abstraktissa nyt sitten se, mitä mä haluan hakea. Että kyllä se silti aika työlästä on edelleenkin. Ja voi kuvitella, että ne säästöt voisivat olla aika hurjia, kun tällaista asiat löytyy, sitten ei samoja asioita tutkita monta kertaa monessa eri paikassa. Kyllä, just näin se on, joo. Jos mietit nanolääketiedettä laajemmin, niin mitä on tietyllä tavalla ne hurjimmat projektiot, mitä siitä koko ajattelusta voidaan tehdä, että mihin se voi tulevaisuudessa johtaa, minkälaisia asioita se voi tuottaa ja minkälaisia ongelmia se voi ratkaista? Nyt oli kyllä laaja kysymys. On joitakin visioita, että sulla voisi esimerkiksi olla jotakin sellaisia chippejä, tiedätkö, sun ihossa, joka monitoroi joitakin asioita, ja sä kuljet esimerkiksi töihin aina sellaisen monitorin ohi, ja sitten se katsoo sen ja ilmoittaa, jos sulla on jotain poikkeavuutta jossakin, ja sitten ota yhteyttä lääkäriin tyyppisesti. Mutta että mä oon vähän huono visioimaan ihan niin kuin superpitkälle, ihan kauhean laajasti, että varmaan siinä on niin kuin paljon sellaista, mitä me ei jotenkin edes ehkä nähdä, mutta se, että kun me saadaan enemmän ihmisiä eri aloilta yhteen, niin siitä tulee ehkä vielä enemmän sellaisia ideoita, kun jos tulee joku toinen ihminen, joka ei ole samaa niin kuin tietotaitoa siitä sun omasta alasta, niin se kysyy sellaisia kysymyksiä, mitä sä et itse enää kysy, kun osa tulee jotenkin itsestään selväksi.
Ja välillä ne kysymykset on just sellaisia, mikä aiheuttaa sulle itsellekin sellaista todella, niin toi on just se. Ja siitä voi lähteä. Et sellainen niin kuin brainstorming, se on hirveän hyödyllistä ja mitä enemmän se tehdään niin kuin erilaisten disipliinien välillä, niin sitä parempaa se varmaan tulee. Ja sitten pystytään, niin kuin, jos mietitään noita niin kuin syöpälääkettä esimerkiksi, niin se, että sitten ei olisikaan niin, että se lääkeaine olisi, että sulla on niin kuin yksi molekyyli, joka on se lääke, ja sitten se ruiskutetaan ihmiseen, ja se joko menee sinne kasvaimeen tai ei mene, mutta että se voisikin niin kuin, ja sitten se kuitenkin menee aina, kun tiedätkö, aina menee maksaan, ja aina menee, sitten pitää jotenkin estää, että se ei esimerkiksi ole toksinen maksalle, kun maksan tehtävänä on puhdistaa verenkierrosta kaikkea. Niin sitä on vaikea estää tietyllä lailla, mutta että mitäs jos se lääkeaine koostuisikin useasta eri komponentista ja ne laitetaan niin kuin ajallisesti eri aikoina ja sitten niiden kaikkien pitää ja se, niin kuin vasta silloin kun ne kaikki kohtaa siellä, niin syntyy se aktiivinen lääke, jolloin se vielä pienentäisi sitä, että se ei pääsisi missään, niin kuin, koska sitten kaikki, jos ajattelet, se ajan funktiona niin kuin, esimerkiksi injisoidaan, ruiskutetaan, niin silloin ne kaikki, mitkä menee maksan ja munuaisten kautta eritetään pois, niin se on jo tehty ennen kuin se seuraava komponentti tulee, mutta sitten se esimerkiksi syöpään se jää paikoilleen ja sitten ne kerätään sinne ja silloin se kaikki niin kuin, konsentroituu ja kohdistuu siihen yhteen paikkaan ja sitten se niin kuin, vasta toimii. Toi, mitä sä äsken sanoit tuosta niin kuin tietyllä tavalla oikeista tyhmistä kysymyksistä, niin se on kyllä semmoinen, mitä mä oon miettinyt paljon näissä niin kuin tiedeympyröissä, se, että sitä pystyttäisiin avaamaan sitä tiedekehikkoa sille niille niin kuin entä jos kysymyksille ja tietyllä tavalla just niille tyhmille kysymyksille, niin, jotka voi avata nimenomaan isojakin asioita. Joo. Se oli, mulla on yhden kollegan kanssa tehtiin yhteistyötä. Hän tutkii niin kuin viruksia, jotka aiheuttaa syöpää. Ja se on virus, joka on näin Kaposin sarkooma. Herpesvirus, joka aiheuttaa Kaposin sarkoomaa, mutta myöskin muita. Esimerkiksi lymfoomaa. Ja se yleensä esiintyy sellaisena ihmiskehossa sellaisena niin kuin latenttina, eli se on siellä hiljaisena. Ja sitten me tutkittiin yhtä sellaista lääkeainetta ja sen vaikutuksia. Ja sitten kun meillä on ollut, niin se virus ei ollut mulle niin tuttu eikä mitään. Ja sitten kun heidän oletuksensa oli se, että se on hiljainen. Ja sitten mä olin yhtäkkiä vaan niin kuin, että no mutta mitäs jos se vaan alkaa replikoida? Mitäs se virus vaan niin kuin lisääntyy? No ei se tee. Niin kuin, mutta miksi se tee? Ja sitten nekin rupesi miettimään sitä, ja itse asiassa niin siinä kävi, että se lääkeaine itse asiassa aktivoi sen viruksen, ja sitten sitä kautta tuli niitä juttuja. Ja se oli sellainen, se ei ikinä olisi tullut niille mieleen, koska se ei ollut se, mitä se normaalisti tekee. Niin täytyy tulla vähän niin kuin ulkoa ja kysyä niin kuin tyhmiä kysymyksiä, vaikka ne ole tyhmiä, mutta